No ollaan käyty just lähinnä omaa pelaamista ja sitä, miten me pelataan Norjaa vastaan ja totta kai niin kuin pieniä hienosäätöjä sit siihen omaa pelaamiseen ja totta kai niin kuin Norja on hyvä joukkue ja että miten me pystytään sitten estämään niitä pääsemästä hyville maalipaikoille, mutta tosi sellainen kokonaisvaltaisesti ollaan käyty. Norja on tosi hyvä joukkue, tosi paljon hyviä yksilöitä, ihan niin kuin maailman parhaimpia pelaajia siellä, tosi paljon pelaa myös tosi hyvin joukkueena. Silloin kun pelattiin Norjassa, niin se oli meille aika vaikea ottelu, että siitä pitää lähteä parantamaan. Ja totta kai me ollaan niin kuin parannettu viime otteluissa omia otteita myöskin, mutta joo. Norja on hyvä joukkue ja varmasti tulee tosi kovatasoinen peli. Ei ehkä päästy siihen peliin sisään niin hyvin, mitä oltaisiin haluttu. Et ehkä se niin kuin, voi olla, että se taso siinä kohtaa tuli pienen yllätyksen meille, mutta nyt tosiaan tiedetään, mitä osataan odottaa. Ja sit totta kai, niin kuin jos me halutaan saada voittoa tai tasuria tuosta pelistä, niin kyllä meidän pitää niin kuin parhaimpaamme pystyä. Nyt kun me ollaan kotona pelattu, niin kyllä meillä on ollut ihan erilainen ilme siinä omassa pelaamisessa. Et se kotiyleisön tuki on ollut ihan valtava tällä näin. Ja nyt toivottavasti Norja-pelissäkin saadaan hyvin yleisön mukaan siihen. Et se on ollut meille se 12 kenttäpelaaja ja se on varmasti niin kuin auttanut noissa kotiotteluissa Hollantia ja Italiaa vastaan. Pelaajana se on mahtavaa, että sulla on iso panos aina pelissä, mutta me lähdetään tietysti niin kuin keskitytään tähän Norja-matsia ja sitten tehdään asiat mahdollisimman hyviä, eikä niin kuin lähdetä miettimään liikaa, että mitä jos tai mitä tapahtuu sitten sen jälkeen ylipäätänsä. Että annetaan kaikki me Norja-pelissä ja katsotaan, mihin se riittää. Menkää ihmeessä lippukaupoille. Tänään pidetään mahtava kesäilta Veritaksella. Nähdään siellä.